Ei tässä karkkikeppi, joka ei olekaan karkkikeppi. Mä nyt vasta tajusin, että mun YouTube-nimi ei ole karkkikeppi, vaan siinä on mun oikea nimi. Niin, oikea nimi. Älkää pilkatko sitä mun nimen. Tässä eli siis nyt mä käytän nimeä Elli. Niin. Tässä on mun Petsi-esittelyt. Ja älkää välittäkö, kun mä sanon aina niissä videoitteluissa karkkikeppi, koska mun Petsin nimi on karkkikeppi. Joo. Katten takaraivissakin lukee Elli. Törkeä. Niin. Tää on mun Petsi-esittely. Ensinnäkin on mä oon tällainen violetti chinchilla. Mulla on tällaiset ruskeat lainehtivat silmät. Mä oon tällainen karhu. Sillä on tällaiset mustat jalkapohjat, siniset korvat ja tällaiset silmät. Tosi ihanat. Ja sitten tällainen uutuspetsi, joka on kettu. Se on tällainen hieronpunainen. Sillä olisi vielä tierakin päähän, mutta en minä jaksa nyt etsiä sitä. Se on tosi hieno. Sitten mulla on tällainen orava. Tää on tosi söpö. Siis mä en tiedä, onko tää pesukarhu. Mutta kyllä tää on pesukarhu. Niin koska, joo. Näin. Sitten mulla on tällainen pupu. Tää on tosi söpö ja mä meinasin myydä tän pois, mutta mä en halunnut. Mä meinasin laittaa sen, kun mä asun täällä Kuopiossa Jynkässä. Niin mä meinasin laittaa sinne Kuopion torille. Niin. Sinne keskustaan johonkin sesonkitoriin myyntiin. Mutta en sittenkään nyt laittaa tää, koska tämä on niin söpö. Söpö. Sitten mulla on tällainen. Tää on tosi ihana. Ai, mulla on tosi vähän sellaisia ihania petsejä. Sitten on täällä tällainen vanhuskoira. Mä aina pelleilen tällä. Tää on aina joku vanhus. Sitten on... En malttaisi tuolta niinku välttämättömästi tulla. Sitten on tällainen. Ensimmäinen nakkikoiraa. Sitten täällä on lehmä. Tykkään tästä tosi paljon, kun mä tuunasin tuon sen harjan ja tuon hännän. On tosi juttu. Sitten on tällainen poni. Sitä on tosi söpö. No, mutta sillä on vähän silmässä kuulunut. Sillä lukee tuolla Elli. Tuollaista. Sillä on reikä. Söpö. Sitten mulla on tällainen. Anteeksi, sormeni näkyy. Muistakaa, en ole mikään kameraintirikkoin, en saa. Tai no ihan sama. Tää on tällainen tosi söpö. Mulla on tällainen toinen. Mä en vaan tiedä missä. Mä oon kai heittänyt sen jonnekin. Ai se onkin tuolla. Nämä petsit suostus tulee täältä linnakkeesta ulos. Tällainen. Tää on tosi söpö. Tää on tällaiset ruskeat silmät. Tää on kokonaan sininen. Ja sitten tällainen uutuspetsi. Tosi söpö. Ja sitten tällainen pussipetsi. Tosi söpö. Sitten tällainen kala. Nää kalat on oikeesti aivan ihania.
Paitsi että kyllä se mun pallokalakin on aika ihana. No sitten tällainen sammakko. Odottakaa, pitäisiköhän mulla olla jotain muuta. Niin täällä. Tää on aivan ihana miehekäs koira. Koirapetsi. Tosiaan. Tosi miehekäs. Tosi miehekäs. Tuolla on toi mun kani, joka on vähän piloilla. Täällä on tää mun lisko. Tää on söpö. Tää on tosi söpö. Tää on tosi ihana. Sitten tuolla pitäisi olla tuollainen pörjäinen. Mä en saa siitä niin tarkkaa kuvaa, koska mä en saa auki kunnolla. Tuolla on tuo kissa, joka ei ole petsi. Sitten taloesittelystä. Meillä on tällainen sesonkisalonki. Se näyttää sisältä tällaiselta. Sitten mulla on tää jalkatalo, kun mä en voi oikein aukaista tää mun, koska on tää kamera. Okei. Se aukes. On tällainen pörjäinen, mutta mun kaveri vahingossa rikki sen siiven. Siis tällainen, mikä ei oo petsi. Sillä kuuluu olla tällainen tuossa. Niin tällainen talo. Näin talo. Tällainen. Eikö niin se olisi tullut pois sieltä. Tällainen hauska talo. Tällainen pyörivä hauska talo. Ja sitten tää on tällainen pollytalo. Joo, tää on se hauska. Sitten tällainen Jillis Pet Shop. Tällainen ruokakauppa. Ainoa täällä on nää mun pulkatsiin. Tää on vähän mun tuunama. Tää on tosi ihana, kun täällä on tällainen rokkimainen häntä ja korvat. Ja toi on kultaista ja toi on sinistä vähän. Sitten tää on kans tosi sepee. Ja sitten sillä on sisko. Tällainen. Sillä pitäisi olla joku 4. sisko. Mä en tiedä missä se on. Sitten tää talo, tää ei oo tosiaankaan petsitalo, vaan tää on yksi. Tää on linnake. Sitten on tällainen. On mukana pikkuinen merkki, missä on ovikello. Tällainen. Täällä on tällainen. Ja sitten mulla on vielä tällainen. Tää on tosi sypä. Mulla on tällainen. Tää ei oo petsien. Sitten mulla on tällainen. Tää on petsien. Ja tää on tosi sypä. Tää ei oo varsinaisestikaan petsien. Mutta siellä pitäisi olla jotakuita. Ei odota tosta. Täällä pitäisi olla joku. Kuka siellä on? Siellä tietenkin on. On Marsu! Joo, mä oon tuunannut sen harjan tuollaiseksi ja sen taas on tosi söpö. Oho! Epäonnistunut tuunaukseni on ollut tämä toinen hamsteri. Mä tuunasin tää silloin pienen. Täällä on toiset ällöttävät korvat ja ällöttävät juttuja. Ällöttävät. Tää kai poistaa siltä noita värejä. Sitten on tällainen mun tuunaama pikkuinen petsi. Siis mä tykkään tästä, tää on tuunattu juuri tällainen. Täällä on hopeat korvat, kultainen vatsa ja kultainen viiva menee tästä päästä tonne takaraivoon. Ja sillä on niinku hopeat korvat. Tää on tosi söpö. Mut siis tässä on kaikki, mistä mä nyt jaksoin esitellä. Moro!